Moi. Meillä hakumatka lähestyy, mutta ei ole vieläkään sitä virallista lähtöpäivämäärää. Ja siksi sitten vielä valmistautuminen jatkuu. Mä ajattelin, että mä kerään vielä tässä ihan viime metreillä muutamia vinkkejä itseäni varten. Ja sitten myöskin vaikkapa adoptiota harkitseville tai adoptioprosessissa olijoille vinkkejä siitä, kuinka valmistautua adoptioon. Mä oon kerännyt näitä eri lähteistä ja kysynyt myöskin adoptioprosessissa olevilta ystäviltä ja adoptiovanhemmilta joitakin ajatuksia tästä aiheesta. Tästä listasta tuli nyt aika pitkä. Piti laittaa ihan tälleen tietokoneelle. Näitä on 15 vinkkiä, eli varotan, että tulee vähän pitkä video. Mutta mä menen nyt heti asiaan. Ensimmäinen vinkki. Jos olet jo lähtenyt adoptioneuvontaan, niin siihen kannattaa suhtautua sillä tavalla, että se todella auttaa itseä valmistautumaan siihen adoptioon. Monesti siinä vaiheessa toivoisi, että se on äkkiä ohi ja pääsisi äkkiä hakemaan sitä adoptiolupaa. Mutta kannattaa tosiaan ajatella niin, että siitä on itselle hyötyä ja tehdä ne tehtävät silleen todella prosessoiden ja valmistellen. Ja siihen liittyen sitten vinkki numero 2, että jos siellä nousee siinä adoptioneuvonnan aikana joitakin asioita niin kuin mielen päälle tai omia vaikkapa, siellä käsitellään esimerkiksi kiintymyssuhdetta omiin vanhempiin, niin jos sieltä nousee jotakin kipeitä vaille jäämisiä lapsuudesta, niin niitä kannattaa käsitellä, vaikka sitten ihan ammattiauttajan kanssa, koska ne nousee sitten esille viimeistään siinä vaiheessa, kun lapsi tulee kotiin ja lapsi on kovin tarvitseva. Jos ei ole niitä omia vaille jäämisiä käsitellyt, niin voi olla, että sitten se on aika raskasta se lapsen kanssa oleminen. Sitten kolmas vinkki. Kaikki muutkin tämmöiset kurssit, mitä nämä palvelunantajat järjestää, niin ne on tosi hyödyllisiä, eli niillekin suosittelen menemään. Myöskin tämmöiselle adoptiovalmennuskurssille, se on joihinkin maihin pakollinen, esimerkiksi tuonne Taiwaniin, minne me nyt laitettiin hakemus ja mistä saatiin lapsi, niin oli pakollistakin osallistua tällaiselle, mutta vaikkei olisikaan, niin se on tosi hyödyllistä ja siellä tutustuu sitten myöskin toisiin adoptio-odottajiin. Mikä on sitten vinkki numero 4, eli se, että verkostoidu ja tutustu sekä adoptio-odottajiin että sitten adoptiovanhempiin. Itselle se on ollut tosi tärkeää kohdata sellaisia, joilla se kaikki prosessi on jo takana. Ja vähän kuulla myöskin siitä adoptiovanhemman arjesta. Se on auttanut prosessoimaan myöskin omia pelkoja ja monia ajatuksia valmistautumaan siihen tulevaisuuteen. Näitä on muuten tosi monenlaisia. Esimerkiksi Facebookissa on erilaisia ryhmiä. Mäkin olen semmoisessa kuin kansainvälinen adoptio, sen nimissä ryhmässä. Ja sitten eri maissa on tämmöisiä omia ryhmiä. Meillä on esimerkiksi Taiwan adoptoijilla oma tämmöinen verkosto ja oma ryhmä ja Facebook-ryhmä myöskin, niin niistä kannattaa kysellä sitten näiltä palvelunantajilta. He pystyy sitten linkittämään näihin maaryhmiin. No sitten numero 5 liittyy myöskin tähän tutustumiseen, ihmisten kanssa keskustelemiseen, eli asioista puhuminen. Ystävien kanssa, perheenjäsenten kanssa, ennen kaikkea puolison kanssa ja hyvin avoimesti se auttaa aina. Muutenkin me ollaan mun miehen kanssa oltu aika avoimia, mikä näkyy tietysti tästä blogistakin, että mä oon tällaista ruvennut tekemään. Mä itse näen, että avoimuus synnyttää yhteyttä ja silloin me saadaan tukea toisiltamme, kun me ollaan avoimia omista kamppailuista ja pohdinnoista. Sitten numero 6, lue kirjoja. Mä teen varmaan siitä ihan oman videon, koska mä oon tämmönen kirjaihminen ja mulla on ollut paljon hyötyä niistä kirjoista, mitä mä oon lukenut. Mut niitä on tosiaan tällaisia elämäkertatyyppisiä tai tämmöisiä adoptiopäiväkirjatyyppisiä ja sit ihan tietokirjoja. Ja niistä kaikista on tosi paljon hyötyä. No sitten numero 7. Jos kirjoittaminen on oma juttu, niin silloin kannattaa myöskin kirjoittaa prosessin aikana tulleita ajatuksia. Ja itse asiassa myöskin se adoptioneuvonta, niin siellähän on paljon kirjoittamista ja yksi adoptioprosessissa oleva ystäväni sanoi, että hän kirjoitti semmoisia ihan romaaneja siellä, koska se auttoi häntä prosessoimaan näitä asioita. Niin vaikkapa päiväkirjan pitäminen voi auttaa jotakuta. Numero 8. Huolehdi parisuhteesta. Tämä on semmoinen vinkki, minkä sain itse tässä aika loppumetreillä. Nimittäin varsinkin meillä, kun nyt on ensimmäinen lapsi tulossa, tämähän koskee siis kaikkia, myöskin biologisia vanhempia, niin sitten kun se lapsi tulee, niin se arki muuttuu tosi paljon, eikä aina aikaa sen parisuhteen hoitamiseen samalla tavalla. Ja sen takia kannattaa nauttia sitä kahdenkeskisestä ajasta ja
myöskin, että olta samalla kartalla, että missä mennään tunteiden kanssa ja tämän prosessoinnin kanssa. No sitten huolehdin myöskin itsestä, niin fyysisesti, psyykkisesti kuin sosiaalisesti. Meillä tässä nyt ihan viime kuukausina on korostunut tämä fyysisestä kunnosta huolehtiminen. Meillä on molemmilla aika sellainen heikko selkä. Ja tajuttiin jossain vaiheessa, että me saadaan semmoinen yli 10-kilonen lapsi kohta kannettavaksemme. Ja ajateltiin, että nyt täytyy ruveta jumppaamaan selkää. Mä ostin myöskin sellaisen painoliivin, mitä mä oon sitten käyttänyt tuolla lenkeillä, että vähän tulee sitä harjoiteltua, että jos pystyisi sitten kantaa sitä lasta rintaripussa. Eli kaikki tämmöiset on varmasti kotiin päin, koska adoptiossahan sä et saa semmoista, tai hyvin harvoin saat ihan pientä sylivauvaa, vaan aika sellaisen painavan lapsen, ja siihen tarvitaan sitten enemmän fyysisiä voimia kuin ihan pienen vauvan kanteluun. Ja sitten itsestä huolehtimiseen mulle kristittynä liittyy myöskin Jumalan kanssa oleminen, rukous ja Raamatun luku. Mulle ylipäätään Jumalan kanssa oleminen on semmoinen latauspaikka, hän on mun elämän lähteeni. Ja koen, että ilman sitä en pysty siihen, mihin tämä arki vaatii. Ja sen takia se on ollut mulle tosi tärkeä siitä huolehtia. Ja itse asiassa videolla 8 puhuin myöskin siitä toisesta rukouksen ulottuvuudesta, esirukouksesta. Ja uskon, että se on myöskin tosi tärkeä. Ja sillä tavalla voi sitten valmistaa myöskin sitä lasta tähän tulevaan muutokseen. Numero 11. Työstä lapseen kohdistuva ennakko-odotuksia. Varmaan biologisillakin vanhemmilla on ennakko-odotuksia siitä, minkälainen lapsi sieltä olisi tulossa. Ja tässä kun on kyse adoptiolapsesta, niin siinähän on aina se, että hänellä on erilainen geeniperimä kuin omilla vanhemmillaan, tulevilla vanhemmillaan siis. Ja sieltä voi tulla ihan mitä tahansa. Ja olisikin hienoa, jos pystyisi suhtautumaan lapseen sillä tavalla jännityksellä, että minkälainen tyyppi sieltä on tulossa ja pyrkiä vahvistamaan sitä lapsen kasvua just sellaiseksi persoonaksi, millainen hän on. Sen sijaan, että yrittäisi muuttaa häntä johonkin tiettyyn muottiin tai sellaista, mitä itse toivoisi, miten hän käyttäytyy. Ja tietenkin siellä on sitten vielä useimmiten niitä traumakokemuksia, jotka vaikuttaa sitten lapsen käyttäytymiseen. Eli siinäkin mielessä täytyy olla tosi paljon avoimuutta ja sellaista hyväksyntää, että pystyy ottaa lapsen sellaisena kuin hän on ja kaikki ne lapsen reaktiot, mitä sieltä sitten tuleekaan. No sitten numero 12. Säästä rahaa. Adoptioprosessi, kansainvälinen nimenomaan, niin on kallis. Kaikki maat ei ole yhtä kalliita, mutta joka tapauksessa tarvitaan myöskin jonkin verran rahaa. Ja voi tulla myöskin yllätyksiä matkan aikana. Eräs meidän ystäväperhe niin joutui olemaan paljon pidemmän aikaa siellä kohdemaassa kuin mitä oli suunnitellut. Ja siellä vielä sitten asumaan hotellissa, joten siinä paloi sitten aika paljon rahaa. Eli kaikkeen kannattaa varautua, jos vaan pystyy. Numero 13 liittyy siihen, että sit siinä vaiheessa, kun on jo tiedossa se maa, että mistä maasta se lapsi on tulossa, niin siinä vaiheessa kannattaa tutustua sen lapsen kulttuuriin, vähän sen maan historiaan ja mahdollisesti myöskin kieleen, varsinkin jos on vähän vanhempi lapsi tulossa. Meillä on tulossa semmoinen reilun vuoden ikäinen, joka ei vielä itse puhu, joten ei olla onneksi sitten hirveästi jouduttu opettelemaan sitä kieltä tai ollaan ainakin ajateltu, että pärjätään sitten vähän vähemmällä, että hän sitten aika nopeasti varmasti oppii suomen kielen, mutta me tilattiin kyllä netistä tällainen, tämä on Kiinaa adoptio vanhemmille, ihan muutama lause, josta voi olla apua siinä alkuvaiheessa. Esimerkiksi tärkeä on semmoinen ei hätää, make one see, jota sitten halutaan siinä alkuvaiheessa, jos lapsi on hyvin peloissaan, niin tarkoitus sitten sitä käyttää paljon. Sitten numero 14. Tämä adoptioprosessi on monesti pitkä ja vähän odottamaton, joten ei kannata elää siellä tulevaisuudessa. Tämä on tietysti helpommin sanottu kuin tehty, varsinkin tällaiselle tyypille niin kuin minä, joka on vähän tämmöinen visionääri ja tulevaisuudessa eläjä. Mun miehelle tämä hetkessä eläminen on helpompaa. Mutta yrittää tehdä kaikkensa, että voisi elää tässä hetkessä ja myöskin nauttia tästä hetkestä ja niistä asioista, mitkä tällä hetkellä elämässä on käsillä. Ja sitten numero 15, viimeinen, halusin jättää sen viimeiseksi, koska tämä puhutteli mua nyt tässä vaiheessa
kun ollaan ihan lähellä H-hetkeä ja myöskin jotkut pelot on noussut pintaan, että kuinka sitä selviää niistä kaikista mahdollisista haasteista. Niin yhdeltä adoptioprosessissa olevalta 3 lapsen äidiltä tuli semmoinen vinkki, että hyväksy oma heikkous. Eli oman heikkouden tunnistaminen ja tunnustaminen. Hän kirjoitti näin. Varmaan moni pohtii, että onko minusta tähän, kun tuntuu, että vaatimukset ovat melkoista ja niitä painotetaan. Itsellä toimii, annan itseni olla heikko ja siksi olen vahva. Lapsi ei tarvitse täydellisiä vanhempia, vaan sellaisen, joka mahdollisimman hyvin tuntee itsensä ja puutteensakin ja osaa tarvittaessa pyytää apua lähipiiriltään ja ammattilaisiltakin. Tämä suomalainen pärjäämisen kulttuuri on niin vahva. Adoptiolapsilla voi tulla tarpeita, joihin ei ehkä osaa itse vastata, kumpa osaisi silloin ajoissa pyytää apua itselle ja hänelle. Eli tällaisilla loppusanoilla myöskin itselleni puhun tässä ja toivottavasti on näistä vinkkeistä ollut hyötyä myöskin sitten joillekin teille.